Tervetuloa uuden videon pariin, muistakaa laittaa tähän videoon nuo tekstitykset päälle ja tarkastakaa puhuuks mä nyt tässä oikein, mutta muistakaa, että ja siis tällä videolla oli ideana pelata pari minuuttia mikä se on se Moko? Muista katsoa videon loppuun asti, nimittäin mä jaan kutsuja Mokoon, jos te tykkäätte tästä pelistä. Tosiaan tää on uusi ja mä oon päässyt tätä pelaa ennakkoon. Otetaan vaikka toi, mut vaihdetaan meidän nyrkit. Mä oon siis jo ajat sitten aloittanut tän, mutta tuli jostain nytten mieleen, että mähän voisin niinku tehdä. Joo, mulla on teille pieni ongelma. Mä oon varma, että mä en oikein varma, mistä ne kutsut sai. Kun mä en oo pelannut pitkään Mokoa. No valitettavasti tällä videolla ei tulekaan sittenkään niitä kutsuja, kun mulle tapahtui iso virhe. Mä en kerkenyt antaa niitä kutsuja, mut mennään nyt tähän Temppelikylään taistelemaan. No niin, tosta tapetaan vähän kuhnurjaa ja sitten tänne hyökkää valtavasti kuhnureita. Tänään on pippuriturbovaruste ja isketään kuhnureihin eikä pelivihollisiin. Luoltaa. Sitten vedetään noin sitten hyökämään noihin kuhnureihin. Meidän pitää vaan toivoa, että voitetaan mitään maksaa. Tai ei tässä ole mitään voittoa. Joo, siis tää on suunnilleen noin 10 minuuttia pitkä maksaa. Joo. Mut ei, jos haluatte, niin kannattaa asentaa itse asiassa tää peli. Tää saa nyt tosta Play-kaupasta tai lunastamalta teidän kaverilta pelikoodista. Mutta joo, no niin, eikä mennään tänne temppelitanssien luokse, vaan nopeesti. Sitten mennään suojelemaan se. Tapetaan toi sivalta ja mä en tiedä mitä mä sanon tässä, mutta toki mä voin puhua vähän enemmän, jos te haluatte. Joo, mut muistakaa ainoa juttu, että jossain vaiheessa kyllä tulee sitä minee. Mutta hei, voisitte ensi kerralla katsoa seuraava video. Mä en paljasta vielä mikä peli tulee seuraavalla videolla, mutta joku Roblox-peli on tulossa. Mutta varoitus, että se ei ole aikuisille. Ei löydy, se on joku 12-vuotiaille sallittu. Se on Robloxin se yksi peli, jossa se iskä juo sellaista bloksikolaa ja sitten se muuttuu hulluksi. Sen mä voin ainoastaan paljastaa, ei mitään muuta. Ja näette sitten, minkälainen se peli tulee olemaan. Tosiaan tätä peliä ei ole vielä julkaistu, että vaan jotkut on pelannut tätä Mokoa ja
sitä peliä, mitä tullaan pelaamaan. Et nykyaikaa mä oon pelannut tällaisia pelejä, mitä ei oo edes vielä julkaistu. Että no et on siis helppo pelaa. Niihin vaan tarvii sellaisia ennakkokutsuja. Mä sain tosta pari päivää sitten kaverilta. Noin. Joo, ja tossa näkyy vähän yhteystietoa silloin siinä Brawl Talk-videossa, että mä oon tosi pahoillani siitä. Mutta yksi niistä oli se, joka antoi sen niinku kutsun. Tosiaan Moko ei oo mikä tahansa peli, vaan se on Supercell-peli. Mä en oo rekisteröinyt Supercell-IDtä, mutta toki mä voin jossain vaiheessa niinku rekisteröidä. Olla vaan hetken täällä temppeli Raunioilla vai mikä tän nimi on. Joo. Koska tää on aika vaikeeta itse asiassa taistella. Joo, nyt on duunit tehty. Mut tosiaan tää video sit kun mä oon lunastanut niin vedetään toi tosta 14 tehotasolle ton taskuportaali. Sitten mä lunastan 16 tehotaso. Mä sain uuden linnanmuurit valmis. Toi sitten Luna antaa viestiä. Lunasta. Okei. Jatka samata rataa. Moko luottaa kykyihisi. Kiitos Luna. Mannylle. Hei Manny tässä. Oletko valmis uuteen seikkailuun? Pudotamme. Joo, en mä kerkeä lukee näitä. Hei Manny, joka mennään. Joo, tässä taisi olla tää video. Mutta hei, mä odotan innolla, että mä pääsen jakaa teidän kanssa näitä. Mitä nää? Niin joo. Mä toivon, että mä jakan niitä QR-koodeja tässä. Mutta silitetään nopea kissaa. Ja se on noin. Moi moi!